otetaan siis tervetulleeksi siniseen kulmaan Tanet Rytinki. Ikä 23, paino 52, pituus 167, seura MMA-team 300 Tampere ja rekordit 3, 0 ja 0. Come see the tides, watch how they fight with just everything. Their hands and feet and bones and knees. Punaiseen kulmaan saapuu Anthony Nguyen. Ikä 25, paino 52. Pituus 155, seura Oulun kamppailuklubi. Rekordit nollaa. Ottelijat on kehässä, laitetaan ottelun käyntiin. Siinä on kyllä Oulun kaveri tosi jytyn näköinen, kombatikokone ukko. Se on vähän niin kuin tosi vaarallisen ja väkivaltaisen näköinen Nissan Micra. Kyllä mä niin kuin innolla ootan sitä, että minkälaiset tehot tästä hetkestä lähtee niin kuin irti. Herran jestas, kato nyt tuolla. Kaveri on tikkarissa. Aivan hullussa kunnossa, herran jestas. I must break you. Ja sitten klikaa tai sitten lähtee. Tää on varmaan... Jestas! Se meinas olla... No... Historia nopein jo. Kyllä. Tyrmäys. Mut kyllä siellä lähtee. Tämä ei vanahene. No, ei tää vanahene. Joo, tää on ekas poikki. Herran jestas. Perkulle, kun se vetelee kokonaan tuonne yläkertaan. Aivan käsittämättömän aivan. Nopeita kavereita. Aivan, ja siis toinen on tavallaan se, että kun se on tää... Tää on tää... Tampereen kaveri, niin kato, kun se kyttää. Ja se vetää se... Nyt tulee kiukulla. Kiukulla. Hyvin ajoittaa tuon takakäden aina tuonne väliin. Koko ajan. Ja sit tavallaan se, että silloin toisena uhkana se tulee se yläkertaan, tulee sitä kenkää. Ja katot, miten taas rauhallinen kehonkieli tommonen. Kyllä, kyllä. Huomaa, ettei ihan ekaa kertaa olla tätä. Se on hänellä niinku, näytös olevan niinku rekordin mukaan, että kolmas ottelu tai neljäs ottelu menossa ja toiselle niinku tekö ensimmäinen. Joo. Mut hitsi sillä, tulee nätisti kyllä tuo takakäsi on kyllä, löytänyt perille kyllä, 3-4 kertaa jo. Kyllä, ja sama homma aina. Kopataan kiinni ja nyt tuli... Tosi semmonen... Voi jopa sanoa, jos... Ai, nyt oli liukastuminen. Mut siinä oli tavallaan, että oliko se peräti ensimmäinen vai toinen potku, mikä tuli siihen, että siinä jos olisi pikkusen hanskaa välissä, niin olisiko se loppu? Kyllä nyt alkaa... Kyllä. Nyt alkaa pölisee kyllä aika hyvin jo on, siellä. On. Siellä on ainakin unihiekat jo karistettu silmistä. On. Mun veikkaus, että tää tulee siihen takakäteen ja kyllä päättyy. Loppuma. Joo. Se kohta, kun se napsahtaa suoraan tuohon leuan kärkeen. Niin. Mut voiko siinä olla tavallaan sitten se, että niinkö, jos käy niin, että rohkaistuu liikaa, että käy niinkö, sitten kävi Kemin kaverille, että niinkö rohkaistuu liikaa, innostuu liikaa ja sitten se kostautuukin, niin onko siihen mahdollista? No en,
mä en tällä, jos nyt katsoo just tuota niin, hänen no tekemistä, niin. Se on niin laskelmoitua ja kyllä, hänellä kyllä. Heti kumminkin toi suojaus tosta kyllä. Nousee. No joo, kyllä, kyllä. Se. Ja yksi mikä pitää tässä matsissa, niin iso toi ulottuvuusetu taas, että pituusero ja ulottuvuus, niin hän on aika hyvin tuolla suojassa kumminkin. Siinä oli kyllä lopun merkkejä kyllä, koko ajan. Kyllä, siinä oli kompetissa koosta, oli kyllä hyöty, että joo. Meni tuo viimeinen yli. Jakaus meni uusiksi. Kyllä. Mut sen mä sanon, että mitä nyt on tuota niin kuin Tanetilta näkynyt tässä, niin näähän on vaan mitä se on niin kuin näyttänyt. Se on koko ajan ottanut lisää, että siellä on etupotku tullut siihen mukaan ja näin poispäin, että lähitekniikota ei ole vielä näkynyt eikä oikein mitään muutakaan, että koko ajan rakentuu, niin se voi olla toisessa erässä tulee aivan uutta settiä. Näiden perusteella niin se myrkky on se takaa käsi, mutta myrkky on myös se takaa jalaka, tai sillä ristiaskeleella se takaa jalaka. Mutta tuossa näkyy nyt uusinta pyöriin, niin näkyyköhän siinä, jep, siinähän se kävi siellä korvalla. Ja siinä tuli takaa kättä suuhun. Suutuntuma. Se on tosi semmonen vapaattelusta Conor McGregor-mainen toi minusta toi takakäden ikään kuin vähän ajoitus tossa. Niin. Että, ja muutenkin ehkä vähän tyyli, miten hän pitää käsiä, niin tulee jotenkin vähän McGregorin mieleen. On, mutta tavallaan se, että niin kuin siinä on luotto siihen omaan tekemiseen. Ja sitten avustajat on kehästä ja häkki menee taas kiinni ja seuraava kolmonen lähtee. Ja katsotaan mitä on Tampereen suunnasta niinkö, mitä sieltä Tampereen suunnasta niinkö lähtee. Ja taas sama juttu. Kyllä lähtee. Nyt tuli pikkusen tuolla noin hämynä sieltä. Vähän tämmönen puolittainen supermani. Kyllä nyt näyttää tuo vähän niinku semmoista merkit, että tähän erään laitetaan kesken. Niin sillä asenteella nyt liikenteessä. Innostuu sieltä ja tavallaan tulee nuo jatkot siihen päälle. Joka kerta kun lähtee lyömään, niin sieltä tulee useampi lyönti niinku perille ja sitten vielä jatko siihen. No niin, tämä tekee matsille ihan hyvää. Vähän myös toiseen suuntaakin nyt. Kyllä. Joo, mutta huomaa tavallaan sen, että kun on tämmöistä vähän niin kuin vaaran tuntua tässä, niin sitten pitää itselläkin vähän keskittyä katsomissa, että pitää sitä suutaana hetken kiinni. Lähti sukkakarro. Sitten menee. Nyt lähti, sieltä oli kaksi tuli ja vielä potku siihen perään. Antaa vähän makua. Huomaa miten Rytinki saa noilla omilla hämyillä ja hyökkäyksillä niin paljon myös tosia reaktioita aikaa. Niin, kyllä, siellä kyllä. Tulee vähän jo sellaista, että silmät räpsättää kiinni. Kyllä. Ja sitten se tulee se takaa käsi sieltä. Niin kuin joo, nyt se on se pelote on luotu sinne. Kyllä. Ja kuninkaan nyrkki iskee sieltä. Herranjestas. Ja sieltä tuplaa vähän haettiin, kiljotiini kiinni ja eipä tullutkaan. Alkaa olleen, mutta kun iltakin miettii, kuinka monta jätkää tuolla on käynyt hikoilemassa ja huitomassa, niin kyllä siellä varmaan vähän rupeaa kosteuttakin olemaan, että ei se ole ihmekään, kun tuommoisia lennokkaita potkuja vetää, että se tavallaan jalka lähtee sitten sieltä niin kuin no, ja varsinkin vielä kun on nuo sukat jalassa, kyllä, niin kyllä. Se varmaan pikkasen kyllä. Lisää vielä sitä. Nyt on toka erä viimeisiä vaille valmisia.
Mutta alkaa olleen sillä, että niin kuin sanoit sä pelotteista, niin tuossakin oli tavallaan puolittainen lyönti, niin tavallaan räpsähtää kaverta silmät kiinni. Että onko siinä nyt sitten sillä, että Rytinki on laskenut tähän nämä reaktiot ja nyt on niin kuin kaava valmiina ja sitten se viimeinen erä on se, joka niin kuin ratkaisee. Vai voiko käydä niin kuin kävi tuossa Kemi versus muu maailma ottelussa, että viimeisessä erässä tuleekin sitten aivan joku niin kuin yllättävä lapsus niin sanotusti ja menneekin toiseen päätyyn, ei voi tietää. Niin, musta ehkä näytti jos tokas erässä sitten kumminkin, että Rytinki vähän semmoisella vakionopeuden säätimellä kruissas ton erän, että niin. Et ehkä otti semmoisen, teki sen tarvittavan tossa ja piti sen prässin, mutta niin. Voisiko se sitten olla, että kolmanteen sitten ladataan niin, oikeesti niin. kaikki peliin sen lopetuksen hakuun. Tomi, kun lukee synttärissä. Alkaa olla kaarella ja vähän synttäritunnelmissa. On vähän. Serpentinit kaulussa, kun lukee tuolla. Kolmas ja viimeinen erä. Sinne meni Tomi. Tomi meni sinne pyörimään häirikään. Täällä on synttärit. 22 vuotta on niin miehekäs ikää, niin antaa hänen juhlia. Paljonko se peräti 23? Ja sitten lähtee. Kontaktia siitä ja sitten lähtee. Hörra jestas. Nyt tuli. Hirveesti ei näy mitään niinku merkkejä ihossa tai naamassa noista lyönneistä, että ei ole mitään vekkejä tai pahempia turvotuksia. Että. Jep, mutta siis tavallaan se, että niinku näilläkin huomaa kavereilla, että kun liikkuu niin paljon, niin sen tavallaan lähiottelussa ollaan, niinku, ollaan vähemmän. Kyynärpäätekniikoita ja muita, niin tuossa näkyy yksi tuommoinen onkpak-tyylinen tonyjaa erikoinen, tämmöinen hyppykyynärpää. Murskaus ja prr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 
tuli. Se ei ihan täysin osunut hyvin, se tuli vähän tuohon otsaan, mutta se kyllä tuli läpi. Jep. Se oli tämmönen tyhjentävä jep, niin kuin tuli, kun eipä oikein mitään muuta siinä keksinyt sanottavaa. Joo, kyllä mä huomaan ehkä, että Rytinkin toiseen erään verrattuna nyt vielä lisää kierroksia koneeseen. Niin. Huomaa, että tässä ollaan koko ajan nyt jo tuota häkkiä vasten, hän prässää ja katsotaan mitä täältä vielä sitten tulee. Puolet vikaa erään jäljellä. Jep. Nyt vinkattiin kulumaan sinne joku tommonen merkki, että tuleekohan nyt joku tuota erikoistekniikka, mitä on sitten niinku reenattu, että takakiertoa, hyppypotkua, hyppypologia tai jotakin muuta vastaavaa, että halutaanko tässä sitten vielä loppuun jättää joku tämmönen highlight reeli homma, että mitä sitten niinku teikö haetaan. Täytyy Antonille hattua nostaa, eihän missään vaiheessa ole luovuttanut. Että ei oo, koko ajan tekee niitä omia juttuja tulee ja siis tavallaan vaikka niitä on, että niitä tulee niin kuin vastaan, niin kyllä huomaa sen, että on tosiaan, kaveri on tullut niin kuin ottelee ja niin kuin haluu tehdä ja haluu yrittää, on niin kuin teko kovaa. Koko ajan mennään kuitenkin niin kuin päähän, mutta huomaa sen, että on, että alkaa jo väsyttää, alkaa tuntumaan iskut ja näin poispäin, mutta silti loppuasti mennä. Viimeinen 10 sekuntia. Tuleeko sieltä vielä joku erikoistekniikka? Joku hyppytekniikka tulee vielä. Ei kerennyt. Ja se oli siinä. Joo, se oli aika selvä peli tietysti nyt voittajan suhteen, mutta niin kyllä, että kun Oulussa ollaan, niin kyllä se kotikehän kaveri, niin sehän oli ihan selvä voitto. Kiistaton suorasta. Ei mut kovia näyttöjä ensimmäinen ottelu ja osoitti sen, että niinkö hänellä on niin sanottu Eye of the Tiger and the Will of the Fight, vai miten se laulettiin?
Kuunnellaanpa virallinen versio, lyö tähän. Kaikin tuomari äänin ottelun voittaa sininen kulma, Tanet Rytinki, MMA-team 300 Tampere. Siinä oli oikeasti tosi hienon näköistä ottelua. Miten se meni sun omasta mielestä? Ihan hyvin. Vastustaja oli tosi kova. Sitten siinä piti vähän niin hakea paikkoja. Sitten se oli ihan hyvin mennä. Kyllä, no hyvin. Se meni kun voitto sieltä tuli. Hei, onneksi olkoon vielä Tanet Rytinki, MMA-team 300 Tampereen.